Ja päätti kuopin. Ei saa. Joo, toivottavasti ainakaan. Joo. Videomateriaali. Tälle ei tätä saada. Tämä Aki pelastaa YouTube. En niillä... Ei näytä kovinkaan hätä sieltä. Kato kuka hitas. Okay, en mä halua moittia. Mitä te oikein teitte siellä? Ei saa olla mä, mutta ne oli yhdet mun ryhmät. Eikö siitä pajasta? Niin. Se oli savupummi. Niin mäkin. Niin mä katsoin tykkö ihan rauhassa avaa. Mitä vittu, sillä on vittumiset savut. Mitä vittu? Mä en nähdä sitä. Toi luokka siis ihan savussa. Tuolta kääntyy. Tuolta on palo, savu.